Terveisiä. Minä olen Filip Dekker. Sinun tehtäväsi löytää nämä kopioit ja deletemme. Sinä olet Dekkerin juoppolalli. Mitä vittua täällä tapahtuu? Kuka tuo ämmä on? Dekker. Sinä olet tainnut rakastua. Ei helvetti, ei kannat sentään. Tik-tak, tik-tak. Aika kuluu sen pohjelmarin. Kuolema lähestyy. Te haluatte varmaankin lisää elinaikaa. Kaikkien kopioiden elinaika rajatuu 5 vuoteen. Turvallisuussyistä. Meni sinä edeltä. Ne on varmattu. Kyllä Dekker on hoitanut työnsä ihan ammattitaitoisesti. Yhtään kopioita ei jätetä henki. Terästä selkärankaan. Minä deletoin sinut.